Niin, vasta hyvällä tasolla on mettäs mönkii kaiket väliajat. Miten se näin myöhään varustuu tätä armeijan lopuilla mettäjä? Se on nyt ollut kuukauden yhtä mittaan. Kertoo maailman poliittisesta Kertoo tilanteesta. jonkin verran. Niin. Nimenomaan. Ei niin, mutta se on tietysti autojutuissa. Pojat on ollut venäjän kielen kurssilla ja paljon Joo, mettässä. kyllä. Elikkä nyt on sitten tilanne se, että meillä on nyt aika tuoda. Raimo. Eiks niin? Niin mitä kuormaa? No on tätä. Ei enää nää. Ei kyllä laseilla eikä. Millä meinaa trailerin Sinänsä tää ei ole. Eihän se nyt ole sitten, kun lähdetään, niin sinne nyt monta minuuttia miettii, niin se käydään nappaamassa. Selvä. Okei. Okei. Eikö? Niin mä sen ajattelin. Eikä se nyt ole pieni vielä sitten, se, että lähtee säältä ja sit vittu siivoamaan karsia. Joo. Niin on karsia, voi siivota tässäkin Niin, välissä. niin nyt mennään, nyt perin. Mulla on heinät laitettu minun talteen. Nyt tässä katsoa tätä. Vähän kiinnostaisi.